Postin tuo, Pate jokaisen luo. Kauppakassivideo, tai no oikeastaan 2017 vuoden viimeinen postivideo, eli perjantai 29.12.2017, ja tuli paketti. Paketin päällä lukee 3 XD00912x3. Laatikon päällä lukee SUS. Laatikossa tunnisteet PCIe USB 3 20 pin. Laatikosta löytyy yksi ruuvi, yksi kortti. SSU-U3V212.V1. Made in China. Elikkä USB 3 laajennuskortteja. Kun itselleni on niitä sen verran vanhoja laitteita, missä ei tuota USB 3 kotelon etumaskeille ole, niin sellainen sitten pitää järjestää. Näitä on nyt 3 kappaletta tässä. 3 kappaletta samanlaisia, ja nämä maksoi joitakin euroja chipalle. Eli sellaiset tuli vuoden viimeiseen postivideoon. Sitten otetaan vuoden viimeinen kauppakassi, eli se aika vuodesta. En ole moneenkin, varmaan 10 vuoteen tällaisia ostoksia tehnyt, mutta kun tuo prinsessa nyt on sellaisessa iässä, niin piti ostaa. Juhlasarja. Katsotaan kohta, mitä tämä juhlasarja pitää. Eli nämä on näitä halpoja settejä. Tähtipöhinä. Toinen tähtipöhinä. On muuten liimaukset, miten sattuu. Niin kuin huomaa, vähän on kenossa. Ja sitten on jotain tällaisia Thunderkingejä. Mielenkiintoista settiä. Grammaa. Pyromassa, ja näissä on 10 grammaa chipalle. Kuka näissä on valmistaja? Valmistaja Suomen Ilotulitus Oy, rakettikaari 40, Lohja. Ja sitten prinsessalle Seklersin suojalasit. Mitä tämä lyhti maksoi? Juhlasarja perheenlajitelma 39,95. Tähtipöhynät oli 299 kappale.
Kingi, ei Thunder Kingi, vaan Kingi, oli 2 euroa toi paketti. Suojalasit olivat niinkin kalliit kuin 2,49 €. Mutta joo, sellaisia tsuk-tsukeja uudeksi vuodeksi. Nyt saa lapsi tällaisen hieno muovipussi. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, niin hyvää uutta vuotta kaikille.